No niin, nyt vihdoin, kun 5 miljoonan vuoden työn jälkeen kaikki on hyvin, niin mun siis piti, tai siis mä tänään kuvaan Fasun kanssa videon, missä mä ostan kalahepan, mutta koska Fasu ei nyt ole täällä, niin mä ajattelin käyttää tämän ajan hyödyksi sillä välin, kun mä ootan, että se tulee. Niin mä tein näitä jotain tehtäviä, mitä mä löysin täältä. Mä en tiedä, mitä näistä tapahtuu, ja mä en niinku tiedä mitään, mutta mä en oo tehnyt näitä, niin mä ajattelin, että mä voisin näin nyt tehdä ja kuvata tän, koska miksei. Heippa muru. Okei, hyvä alku. Ihmettelet varmaan, miksi piileskelen pensaikossa. Katsos. Mä en kyllä näe mitään pensaikkoa, mutta... Jos kertoisin, yllätys menisi pilalle, mutta sinulle voin paljastaa salaisuuteni. Logiikka. Valmistaudun näyttävään sisääntuloon, jotta saan kaiken huomion. Etkö ole vielä kuullut? Yritys järjestää koe-esiintymisiä kiertävää showtaan varten. Tosiaan nää. Täytyy myöntää, että en ole vielä valmis moiseen. Olen haaveillut päivästä, jolloin pääsen työskentelemään suuren Ydrisvelhon kanssa, mutta nyt kun hetki on koittanut, minä luotan sinuun, Isabella. Olet todella kilttimuro. Hyvät hyssykät, miksi oikein vapisen täällä puskassa? Puskissa. Himskatti. Olemme synnynnäisiä esiintyjiä. Mä en tajuu. Mä niinku luulin, että nämä suomennukset on niinku improvannu. Tai niinku, tiettäkö, silleen kehittynyt. Mutta... It might be... that I was wrong. Kaikkien aikojen upein kiertävä show alkaa pian, mutta ensin on aika järjestää koe-esiintymisiä. Kyllä, se olen minä, Anastasia Hopeametsäaukea. Koe-esiintymiset ovat ohi. Olette löytänyt uuden tähtenne. Kiintoisaa. Yrityksesi tehdä minun vaikutus on johtanut aivan päinvastaiseen lopputulokseen. Seuraava ehdokas, kiitos. Vehkeitä ja vempeleitä, laitteita ja härpäkkeitä, isopeerit korjaa valmistaa kaiken. Tämä on koe-esiintyminen, ei työhaastattelu. Seuraava. Hyvä herra, kuulemani mukaan ajatte järjestää esityksiä eri puolilla Jorvikia. Minun on muistutettava, että pykälän 782b mukaan on kiellettyä. Jatkakaa matkaanne, monsieur. Tiedän, miten toi pitää sanoa. Esityksenne ei tehnyt vaikutusta suuren yrisiin. Seuraava. Mä en osaa tehdä tuota ääntä. 6. Kaikki muut voivat poistua. Koe-esiintymiset ovat päättyneet. Tämä hevonen. Sen läikät. Tajanomaista. Mikä nimesi? Mikä on nimesi, kaunokainen? Esben. Kuinka kaunis nimi. Olisitko niin ystävällinen, että ryhtyisit kiertävän esityksemme tähdeksi? Kyllä. Olen viimein löytynyt etsimäni tähden. Ihailkaa kaikki tätä upeaa olentoa. En voi uskoa tätä. Valitsiko hän tähdeksi hevosen? Jorvikhan on niitä täynnä. Se on aika näyttävä hevonen. Kumman puolella oikein olet? Saman karvoituksen saa aikaan maalaamalla mustia täpliä valkoiseen hevoseen, ihan kuin Peppi elokuvissa. Voin esitellä sinut Ydrisille. Saavatko kenties ihastelemaan tätä jumalaista hevosta, joka suvaitsi saapua seuraamme? Se lumaa koko Jorvikin, kun kiertävä esityksemme alkaa. Kuka on tämä sirkusasuun sonnustautunut muukalainen? Kilpailijaniko? Kukaan ei vedä vertoja sirkusdirehtööri Ydrisillä. Mitä nyt? Ei ole aikaa jutustelulla. Minulla on Jorvikille näytettävänä jotain huikeaa, ja se ei voi odottaa. Kiertäväni esitykseni on lähdettävä heti liikkeelle. Järjestämme 3 esitystä 3 paikassa, ja vetonaulanamme on ainutlaatuinen tähti. Haluaisitko kysyä jotain? Herra Ydris, on suuri kunnia tutustua teihin. Olen ainoa oikea Isabel Fig, suvereeni silmänkääntäjä ja käsittämätön katutaikuri. Valitse mikä tahansa kortti, niin 10 sekunnissa korttitemppuja, kuinka hauskaa. Ikävä kyllä, etsin jotakuta, joka hallitsee oikeaa taikuutta. Voit kyllä katsoa esitystä yleisöstä käsin, kun järjestämme ensimmäisen esityksen Jarlaheimissa.
mutta taikuus ei ole totta. Se on pelkkää illuusiota, ja miten hevonen voi olla minua parempi esiintyjä? Pirnistys. Olet tervetullut seuraamaan kiertelevää esitystämme ja oppimaan tältä kauniilta hevoselta, mistä todellisessa esityksessä on kyse, mutta nyt minun on heitettävä hyvästit. Yrdis ei tiedä, mistä puhuu. Mitä minä muka voisin oppia tyhmältä hevoselta, paitsi jos hän esitti minulle haasteen? Siitä tässä varmaan on kyse. Hyväksyn haasteen. Todistan Yrdisille, kuinka suuria esiintyjä Isabel Figgs ja Himskatti ovat. Hiku. Aa. Ton apinon nimi on Himskatti. Siksi mä en tajunnut sitä aiemmin, sitä juttua. Oi että. Sitten hän onnelee minulta, että ryhdymme esityksen tähdiksi. 2 pikkukalaa seurasi valasta. Tervetuloa esitykseen. Pikkukala. Esitys ei ole esitys ilman katsoja. Lähde matkaan ja kerää joukko pikkukatsojia. 8 riittänee. Okei, postimies Pate. Kutsuisiko kaikki nämä ihmiset paikalle? Loistavaa. Olkaa hyvä, istukaa väki. Esityksemme alkaa silmän räpäyksessä. Voiks mun heppakin istuu? No eipä tietenkään. Mä mun hepan tähän matolle. Hyvä tavoiton. Espenbarka tutisee pelosta niin, että ravistaa vielä laikkunsa irti. Ensimmäinen esitys meni kamalasti pieleen. Mitä hän Ydris aikoo tehdä? Kauheaa. Espen oli aivan tollaltaan Xinin kyvyttömyyden vuoksi. Ydrisin on etsittävä toinen ratsastaja, mutta pelko pois, minä pelastan tilanteen. Mitä sanoit, höpsö? Onko Espen sinusta upea? Voi Himskatti, älä vain sano, että alat pitää siitä. Meidän on mentävä lohduttamaan Yrdrisiä kammottavan esityksen jälkeen. Voin samalla kertoa hänelle, että otan mielelläni vastaan Xinin paikan Espenin ratsastajana. Okei. Okay. Yrdris, olen todella pahoillani esityksen epäonnistumisesta. On selvää, ettei Xin ole riittävän hyvä ratsastamaan Espenillä. Tarjoudunkin täten vapaaehtoisesti Xinin korvaajaksi ja esityksen tähdeksi. Epäiletkö kiertävän esitykseni taitoja? Xinia ei tarvitse korvata, hän on riittävän taitava. Espen kärsi ramppikuumeesta. Siinä kaikki. Älkäämme enää puhuko tästä, on siirryttävä seuraavaan paikkaan. Shown on jatkuttava. Käykäämme siis Sillan majatoloon. Olet tervetullut liittymään seuraamme, jos niin tahdot. Sillan majatoloon, eli Wolf Hallinnillekö? On ilo nähdä teidät molemmat täällä, Rachel ja Isabel. Unohtakaa me aiempi esitys. Seuraava lyö kaikki ällikällä. Sinä, valmistele Espen esitystä varten. Minulla on kiire. Se pitää ruokkia ja juottaa. Rinteellä on heiniä ja lähde. Sitten on oikeasti jälleen pitkä aika, kun mä oon pitänyt tämän peliääniä ja päällä, niin kuulostaa jotenkin tosi oudolta. Aha. Kastellaan. Espen on valmis esitykseen, mutta Xinia ei näy missään. Olkaa hyvä, istutukaa. Esitys alkaa pian. Mä olen surullinen, että mun heppa ei voi katsoa tätä kans.
Noinko korkealle se lens, okei. Himskatti, minne matka? Meidän on etsittävä rakas Himskatti, se juoksi Esbenin perään. Ne eivät voi olla kaukana. Etsi Esbenia äkkiä. Tavataan Hopeametsäaukion viinitarhan luona. Mahdollisimman pian esitys alkaa kohta. Sinillä on kaikki hienosti. Saat huffin musiikit. Oho. Ei Himskatti, tuhmuri, et saa kaverata vihollisen kanssa. Odotas vähän, Himskattihan rauhoittelee Esbeniä. Mitä sanoit? Haluatko olla Esbenin kaveri? Mutta hänen takiaan emme saa esiintyä, eikö se suutu sinua? Näytätte kyllä yhdessä aika söpöältä, olette kuin suoraan elokuvista. Miten oikein opastamme Esbenin Hopeametsäaukion viinitilalle? Se ei voi kulkea yksin. Mitä sanoit, Himskatti? Pitäisikö sinun ratsastaa Esbenillä viinitilalle? Totta kai, Himskatti. Voit ratsastaa sen selässä. Sopiiko se sinulle, Esben? Okei, no tästä tulee mielenkiintoista. Meidän on mentävä Hopeametsäaukion viinitilalle. Emme voi antaa Ydrisin ja hänen esityksensä odotella. Eiks ton... Mä luulin, että toi apina vaan menee sillä. Ihan tyhmää. Ois ollut paljon hassumpaa, jos toi apina olisi vaan mennyt sillä. Mitäköhän se sano? En tiedä yhtään. Jotain se sano. Olette näemme löytäneet esityksemme tähden ja aivan viime tingassa. Esben näyttää olevan erityisen rauhallinen. Kiintoisaa. Palasit viimein luoksemme. Olin huolista suunniltani, kun ajattelin, miten esityksemme käy. Valitettavasti minulla ei ole muuta vaihtoehtoa kuin perua esitys. Pelkäänpä, että ilveilijämme sinne ei ole harmoninen pari Esbenillä. Hän lähinnä jarruttaa tähteemme lahjakkuutta ja taitoja. Ydris, minulla on ongelmaa sitä täydellinen ratkaisu. Puhu silmänkääntää, mitä oikein ehdotat? Himskatti ja hurmaava Esben ovat solmineet ystävyys siten. He ovat lähes erottamattomia. Vai mitä, Muru? Tismalleen. Minusta Esben puhkeaisi kukkaan, jos se saisi esiintyä yhdessä parhaan ystävänsä kanssa. Mutta apina ei voi ratsastaa hevosella yksin, joten minun pitäisi tietysti olla Himskatin mukana. Ole kiltti, Ydris. Anna Himskatin ja minun esiintyä. Tuo on varsin kiintoisa ajatus. Anna minun pohtia sen suomia mahdollisuuksia. Kädellinen ei ainoastaan kehittänyt lujaa sidettä hevosen kanssa. Se pystyy vieläpä viestimään silmänkääntäjän kanssa. Hyväksyn ehdotuksesi. Uusi ratsastaja on löytynyt, joten esitys voi jatkua. Kiitos aivan hirveästi, Ydres. Tämä tilaisuus on minulle ja Himskatille suuri kunnia. Ilo on minun puolellani. Me onnistuimme, Himskatti. Esiinnymme Ydresin kiertelevässä showssa. Unelmamme on käynyt toteen vai mitä? Olet oikeassa, Muru. Esbenin kanssa esiintyminen on hieno juttu. Perehdyttyäni Knapstrupin hevosen taustaan ja ratsastettuani Esbenillä olen tajunnut, että olen aika epäkunnioittava. Esben on ihana. Tajuan nyt, miksi kaikki rakastavat näitä hevosia. Pahoittelun kiehtovan keskustelun keskeyttämisestä, mutta sain juuri kuulla, että itse paronitar on paikalla loppunäytöstämme varten. Panokset ovat suuremmat kuin koskaan aiemmin. Selvidyttekö varmasti kunnialla? Lupaan täydestä sydämestäni, että järjestämme lumoavimman esityksen, mikä Jorvikissa on nähty. Mitä mieltä sinä olet, Rachel? En kommentoi. He pärjäävät mainiosti. Intosi on rohkaisevaa. Odotan esitystä innolla. Ole siis hyvä, Isabel Fick. Lava on teidän. Huikea kiertävä esityksemme alkaa. Kiitokset taikavoimaisimmalle Isabelille ja hänen poikkeukselliselle kädelliskumppanilleen, Himskatille. Emmekä tietenkään saa unohtaa kyyhkyläistä, joka ohjasi meidät kaikki. Stop calling me that. Kiertävän esityksen ja loppunäytös on alkamassa. Istuutukaa ja valmistautukaa kaikkien aikojen jumalaisimpaan esitykseen. Missäs täällä pitää olla? Tuolla. Nyt ei kyllä ole paljon ihmisiä paikalla.
Mun heppa on tuolla. Toi ei ole kovin turvallista. No, oli kyllä hieno. Se oli upeen esitys, jonka olinkin. Joo, mäkin haluan mennä katsoa esityksen, missä tyyppi ravaa ja laukkaa ympyrän hevosella, ja sitten sen jälkeen seisoo yhdellä jalalla sen selässä, kun se kävelee. Oh, me saatiin jotain. Pieni violetti loimi. No, en nyt tiedä, mitä mieltä tosta sitten pitäisi olla. Voi tavaton, me onnistuimme. Näetkö kuinka mainioita olemme yhdessä? Itse paronitar tuli kehumaan meitä esityksen jälkeen. Hän rakastaa Espenia, ja niin rakastan minäkin. Olette näköjään olla läheisiä. En voi mitään, olen heikkona Espeniin. Emme voisi enää lähteä erillämme. Ja Himskatti on aivan hullantunut Espeniin, etkö olekin? Olet tosi lutuinen, Himskatti, ja niin olet sinäkin, Espen. Tästä teidän esiinnymme yhdessä, sensaatiomainen trio, Isabel, Himskatti ja Espen. Sain viimein haluamani, tai siis saimme viimein haluamamme. Olet oikea aare, Rachel. Ilman sinua en olisi ikinä rohjannut jututtaa Ydrisiä, emmekä minä ja Himskatti olisi koskaan ystävystyneet Espenin kanssa. Tuhannet kiitokset. Semmoista sitten oli kyllä niinku tosi tärkeä tehtävä ja niinku olin ihan hirveän paljon menettänyt asioita, kun en ollut tehnyt noita tehtäviä. No joo, kiitos kun katsoitte tämän videon ja me nähdään ensi videossa. Joo, jei, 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 jui, jai, heipa.